No niin, kuunnelkaa nyt, kun täällä tuulee. Oikein voimakkaasti täällä tuulee täällä Tampereella. Ja tässä taas keskustorilla istuskellaan tässä. Tossa on joku, onks toi Aleksis Kivi. Sen patsaan luona pyöritään tässä. Siinä on jotain tekstiä kans. Täällä sitä sitten ollaan. Näin sunnuntaina sitten, kun ei jaksanut kotonakaan olla, että ei ollut mitään kotonakaan. Ja ajattelin, että on pakko lähteä jonnekin kotoa, kun ei kerta kaikkiaan jaksa vaan maata ja oleskella kotona pelkästään. Niin pakko sitten lähteä kotoa pois. Siitä näette mun fillarin. Toimii loistavasti. Ja kattokaa tota tossa. Nyt mulla on kaksi juomapulloa. Kattokaa. Nyt ne toimii loistavasti siinä. Siihen mä laitoin sen toisen. Eli mulla on nyt, että tää oli se, mikä eka laitettiin, tää vaaleempi. Sitten mä otin tän tummemman pullon punaisella korkilla, niin se on nyt siinäkin. Pysyy loistavasti siinä. Siinä on nyt kaksi juomapulloa, se pysyy loistavasti siinä. Sitten saan tän tästä. Nyt siinä on kaksi juomapulloa. Tässä fillarissa on kaksi ja mun on repussa vielä yksi, niin kyllä kolmella juomapullolla pitäisi nyt pärjätä sitten. Pitäisi sitten pärjätä tää reissu tässä tänne Tampereelle ja takaisin, niin kyllä pitäisi pärjätä. Ja sitten tohon Cafe Aitoleipään pitäisi mennä varmaan kahville. Siellä on 2 euroa kahvia, mä saan sieltä sitten satsikopin 2 euroon ja tuollaista. Näin voimakkaasti, jos mun ääni kuuluu tuulenromista, jos ei sitten täällä niin kuin sanotaan, että puuroutu tuuliin ja tämmöstä. Mitäs sen mukavan pitäis se muuten sitten olla tässä ja katsella miten täällä tuulee ja menee täällä Tampereen puolella sitten. Tämmöstä. Joo, ei. Meikäläinen nyt otti extempore, että lähdetään pyöräilemään, kun näytti niin, että heti, että ei sada vettä, mutta vaan tuulee. Ja näin. Ei muuta kuin tseppiä kaikille ja meikäläinen on lähtenyt taas pyöräilemään liikkuun, kun ei kotonakaan jaksanut olla. Ja tommosta. Fillari toimii loistavasti ja nesteytys on kohdallaan. Ja tällästä, niin mikä sen mukavampi rullailla tässä ja kohta pitäisi katsoa, että pääsee jonnekin kahville, sinne Aitoleipään mei varmaan kahville, Cafe Aitoleipään kahville, se on 6 asti tänään auki. Joo, sitä oltiin viikko sitten sunnuntaina kanssa. Ja nyt taas sunnuntaina täällä ja katsellaan, mitä täällä tapahtuu ja mitä täällä touhutaan. Miten täällä menee nää, mitä täällä tapahtuu ja pitäis täällä touhuttais tässä sitten tänään vielä. Ja sitten mun pitäis kotona tehdä semmonen riisiä, sitten siihen kanaa ja sitten kasviksia, eli semmonen riisikasvisruoka, sitten siihen vähän semmoista kermaa päälle ja laittaa uuniin, niin ai että, pitäis semmonen ruoka tehdä tossa sitten kun kotiin pääsee. Se on sen ajan sitten murhe sen jälkeen, kun kokkoillaan, mutta ei meikäläisellä sen kummempaa. Pitäisi vaihtaa lasit. Laseissa on vähän sanomista. Siinä on jotain pientä häikkää näissä laseissa. Ja tämmöstä. Mitäs muuta? Hitto, kun ne lasit menee huonosti. No niin, nyt se saadaan perkulle, kun sitä yhdellä kädellä saa näitä laseja kunnolla. Vieläkö ne meni huonosti? Meni. No, olkoot nyt lasit, kun ei ne mene paremmin. Tai ottakaa sitten nyt siinä, että mä saan ne lasit paremmin päähän. Noin, nyt ne on paremmin päässä, että nämä lasit yleensä tulee tänne niin kuin näiden pyöräily kypärän näiden sankojen päälle, ei alle, vaan päälle. Mä yleensä pidän niitä siinä ja sitten, että mä otan lasit pois ensiksi ja sitten. Joo, ei mullakaan muuta, niin meikäläinen tässä istuskelee ja kattelee maailman
mitä tää sunnuntai tuo tullessaan. Ja kipasen kahville ja kattelen tässä sitten, mutta kuunnellaan, onko täällä jotain meininkiä ja yritetään kuvata, jos sitten ei tulisi No Time Recordsin sitten, mutta katsotaan mitä kuvataan, niin kuvataan sitten Vimeoon vaikka. Ja sitten jos kuvataan, niin sitten jos on musiikkia, niin tehdään sinne sitten, mutta muuten tästä höpöttelyä ja muuten tästä kuvaudusta, niin katsotaan mitä tulee. Mutta siitä mä kattelin sen tallipihankin, missä tallipiha on ja tommosta, mutta mitäs siitä, kun täällä vaan nyt niin pirusti tuulee, niin se puuroutuu kuitenkin, kun mä menen sinne höpöttää ja kuvailemaan, niin ei siitä tuu mitään, jos sielläkin kun tuulee näin voimakkaasti. Sitten mun ääneni ei kuulu videolla, kun se puuroutuu heti ja mä en jälkiäänitä ollenkaan, en jälkiäänitä ääniä ollenkaan, että otetaan tuule pois, tuulen suhina pois ja jälkiäänitetään niitä, sitä mä en tee, että äänet tulee videolle kun ne tulee ja sitä ei jälkiäänitä ollenkaan, että mä en harrasta sitä jälkiäänitystä, se on ihan perseestä. Jos tuulee, niin videolla tuulee ja niitä tuulen suhinoita ei editoida pois. Se on sitä aitoa tupettamista eikä mitään sellaista, että kaikki pitää pilkun päälle niin kuin hieroa kaikki tuulen suhinat ja kaikki helvetti, ettei vaan oo mitään, mitä videolla olisi. Ei se oo sellaista tupettamista semmonen. Mut ei siitäkään sen enempää. Joo, mä jatkan kohta sinne kattelee maisemia ja sitten meidän kahville ja tämmöstä. Ei muuta kuin tsemppiä näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.